Moikka, se on Jere täällä taas ja tervetuloa taas yhden Mistään ehtinyt puhua videon pariin. Syksyllä on taas tullut paljon uutta musaa, mistä mä en oo ehtinyt puhua tai tehdä omaa videota. Joten tuttuun tapaan tällä videolla käydään taas lyhyesti läpi näitä albumeita ja EP:itä, joista mä en oo ehtinyt puhua. Ei kai siinä muuta, mennään ensimmäisen projektin pariin. Tämä Jami Faltinin albumi tuli jo keskellä kesää, mutta multa on toivottu tasaiseen tahtiin tässä syksyn aikana, että mä sanoisin jotain tästä projektista. Parhaimmillaan Jami tällä albumilla on mun mielestä todella hyvä ja hänen flownsa kuulostaa erittäin vaivattomalta. Hän on siis teknisesti todella hyvä räppäri ja se sanotuspuolikin on kunnossa silloin, kun hän laittaa siihen keskittymistään. Mutta jos puhutaan tästä albumista, niin mä koin sen ehkä hieman sekavana. Siellä oli niin kuin todella erityylisiä räppikappaleita ja Jami joissain kappaleissa jopa vähän laulaakin. Erilaisuudessa ei sinänsä ole mitään vikaa, mutta nämä jotkut kappaleet tuntuu olevan niin kuin niin kaukana jo toisistaan, että se vähän niin kuin haavoittaa sitä albumikokonaisuutta. Eli ehkä sellaista pientä tasapainoa olisi toivonut tähän kokonaisuuteen, mutta siellä oli kuitenkin yksittäisiä hyviä kappaleita, mistä mäkin nautin. Tässä projektissa oli ainakin se hyvä, että tämä julkaistiin EP:nä, koska nämä kappaleet ja muutenkin tämä kokonaisuus ei millään tavalla niin kuin kietoudu yhteen. Eikä se ollutkaan varmaan tarkoitus, että tämä kietoutuisi jollain lailla yhteen. Musta tuntuu, että Eveliina on halunnut tällä projektilla vaan kokeilla erilaisia soundeja, erilaisia juttuja ja tuoda myös vierailevia artisteja mukaan. Mutta silti suurin osa näistä kappaleista ei ole sellaisina yksittäisinä biiseinäkään mitään hirveän ihmeellisiä. Tuntuu ehkä jopa, että näillä joillain kappaleilla on enemmänkin sellaista meemiä, huumoriarvoa, kuten vaikka tää eka kappale Miau. Hemosöpökissä! Mutta jos jotain positiivista haluaa hakea, niin nämä on ainakin todella erilaisia kappaleita kuin Eveliinalla yleensä, ja se on ihan mun mielestä ymmärrettävääkin, että tällaisia asioita kokeillaan tällaisilla EP:llä albumeiden välissä. Tosiaan Arttu Lindeman vaihtoi aika rajusti tyyliään tällä uudella EP:llään. Sellainen selkeä räppimeininki on nyt vaihtunut tällaiseen aika aggressiivisen kuulaseen nu-metalliin. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että tää uusi tyyli kuulostaa paljon paremmalta kuin ne vanhat Arttu Lindemanin kappaleet. Musta jopa hänen äänensä sopii vähän paremmin tällaiselle aggressiiviselle ja raskaammalle musiikille. Siinä on niinku hyvällä tavalla sellaista pientä räkäsyyttä ja tarvittavaa energiaa. Sellainen juttu, mistä mä en ehkä niin paljon välitä tällä EP:llä, on näiden kappaleiden sanotukset, jotka on ehkä vähän sellaisia stereotyyppisiä tällaiseen aggressiiviseen nu-metalliin. Tuntuu, että niistä on silleen yrittämällä yritetty tehdä aggressiivisia ja vihaisia, ja se paistaa ehkä sieltä vähän läpi. Mutta niin kuin mä jo sanoin, niin kyllä tää läikkyyn voittaa, eli ollaan ainakin menossa oikeaan suuntaan. Mä en voi sitä kieltää, etteikö Kostee olisi tällaisen emo-pop-rockin suurimpia nimiä Suomessa tällä hetkellä, mutta silti mä en henkilökohtaisesti kokenut tätä albumia hirveän mielenkiintoisena, eikä nämä Kosteen sanotuksetkaan mun mielestä ollut mitään superlohduttavia tai tarjonnut jotain sellaista turvasatamaa, mitä tällaisella musiikilla yleensä yritetään luoda. Tuotannollisesti tähän ollaan kyllä saatu sellainen synkkä ja vampyyrimäinen fiilis, jota vissiin tähän ollaan yritetty luoda. Yleisellä tasolla nämä kappaleet ehkä kuulostaa vähän samalta, joten tätä olisi voinut ehkä vähän tiivistää. Mä en voi kuitenkaan sanoa, että mä vihaisin tätä albumia, mutta ehkä se suurin ongelma oli just sellainen yleinen mielenkiinnon puute. Mun mielestä tämän albumin ja muutenkin Apulannan viime vuosien musiikin ongelmana on ollut se, että se kaikki kuulostaa aika samalta. Mitä mä tarkoitan tällä on se, että mulle on ihan sama, että oisko tää albumi julkaistu vai ei, koska nämä singlet, 3D-kriisit ja 60 uutta ongelmaa olisi ihan yhtä hyvin riittänyt. Eli siis lyhyesti tällä albumilla ei ole mitään superhuonoa musaa, mutta ei todellakaan mitään uuttakaan.
Mouhous on siinä mielessä mun mielestä hassu yhtyä, että mä oikeesti on sitä mieltä, että heidän suosituimmat kappaleet on heidän parhaimpia kappaleitaan. Mä oikeesti uskon siihen, että jos he olisivat tehneet tällä Masennus ja Massi-levyllä 12 pahemmaksi tai karma-tyyppistä kappaletta, niin tää olisi ollut paljon parempi albumi. Heidän musiikissa on mun mielestä äärimmäisen tärkeetä sellainen hyvä meno ja yleinen bile-meininki. Esimerkiksi mua ei oikeasti haitannut tällä albumilla yhtään sellaiset ylikäytetyt, yleisesti suositut, tuotannolliset asiat, joilla kappaleista saadaan tarttuvia, koska mä tiedän, että se tapa, millä Mouhous erottuu muista, on se sanotuspuoli, sellainen nuorisoon vetoava kapinallisuus, mikä paistaa sieltä sanotuksista. He pystyvät tehdä kappaleen melkein aiheesta kuin aiheesta ja tuoda siihen mukaan sellaista hyvää Mouhous-maustetta myös, mutta tällä albumilla mä olisin toivonut vielä enemmän sellaista vähän nopeampaa, vähän bilehenkisempää tuotantoa, joka on mun mielestä äärimmäisen tärkeä osa myös sitä, että Mouhouksen kappaleet toimii. Aina kun Litku Klementti julkaisee uuden albumin, niin mä yritän kuunnella sen tosi huolella ja päästä niin kuin tämän bändin juttuun sisälle, mutta musta jotenkin aina tuntuu siltä, että se jää itselle vähän kaukaiseksi. Se on jotenkin hassua, koska yleisellä tasolla mun mielestä heidän musiikkinsa kuulostaa hyvältä, mutta jotenkin näihin albumeihin kokonaisuutena on tosi vaikea niin kuin päästä sisälle ja luoda sellaista hyvää kokonaista kuvaa, että mistä siinä on kyse. Tälläkin albumilla on monia hyviä kappaleita, mutta mä henkilökohtaisesti kuuntelisin niitä just mieluummin sellaisina yksittäisinä kappaleina kuin osana tätä albumia. Mä en niinku rehellisesti tiedä, että mikä näissä albumikokonaisuuksissa mua vaivaa. Ehkä mä en sitten vaan oo niin iso Litku Klementti-fani, vaikka mä kuinka yritän päästä tähän sisälle. Senja sekoittelee tällä albumillaan R&B ja rap-soundeja, mutta musta jotenkin tuntuu, että tää albumi olisi voinut olla hitusen parempi, jos tää olisi ollut vähän enemmän kallellaan sinne rappiin. Monissa näissä kappaleissa on mun mielestä se ongelma, että kun niitä rap- ja R&B-soundeja ollaan yritetty sekoittaa, niin se lopputulos jää vähän vaisuksi ja sellaiseksi tunkkaseksi, eikä ne kummatkaan soundit oikein loppujen lopuksi pääse puhkee kukkaan. Ja se, miksi mä ajattelen, että tää projekti olisi toiminut paremmin vähän räpimpänä, on se, että musta itsestäni kuulostaa, että Senja on vähän enemmän kotonaan siellä räppipuolella, mutta siihen osasyy on mun mielestä samalla tämän albumin tuotanto, joka ei mun mielestä täysin tue kumpaakaan näitä Senjan osaamisalueita. Eli tiivistettynä Senja osaa räpätä, osaa tarvittaessa laulaa, osaa sanottaa, mutta tämän albumin tuotanto tietyllä tavalla piilottaa näitä taitoja, jos näin voi sanoa. Mikael Gabriel palasi tällä albumilla sinne räpimpään soundiin, joka on ollut pois viimeisillä projekteilla. Yleisesti tää rappi-MG kyllä kuulostaa paljon paremmalta kuin se iskelmä pop-MG. Ja vaikka Mikael Gabriel osoittaakin sitä teknistä räppi-osaamistaan tällä projektilla, niin ei tällä albumilla varsinaisesti mitään sanota. Tästä albumista ehkä vähän paistaa se läpi, että ollaan vaan haluttu näyttää muille, että hei, mäkin osaan räppää. Mä en voi kuitenkaan väittää, ettenkö mä tykkäis näistä joistain kappaleista ainakin jollain lailla. Joidenkin kappaleiden kertosäkeet on mun mielestä ihan tarttuvia ja tuotannollisesti mun mielestä tällä albumilla ei oo mitään hirveämpiä ongelmia. Mutta kuitenkin tää albumi on tosi vaikea nähdä sellaisena tiiviinä kokonaisuutena, koska nämä kappaleet ei sinänsä liity hirveämmin toisiinsa. Eikä MG:llä oo mitään isompaa sanottavaa sellaisen tavallisen räppiflexaamisen lisäksi. Silti tämän kaiken jälkeen tää on kuitenkin parasta MG:tä, mitä me ollaan kuultu todella pitkään aikaan. Musta oikeesti tuntuu, että mä oon sanonut jo kaiken tarvittavan Evil Stöstä tämän viimeisen 2 vuoden aikana. Ehkä mua enemmän hämmästyttää se, että miten hän pystyy näin lyhyessä ajassa luomaan näin paljon
todella laadukkaita projekteja. Ja oikeastaan tämä albumi ei eroa millään lailla laadullisesti edeltäjistään, Puolikastiili, Uusi Aalto ja Marsipan Wave. Edelleenkin hauskoja tarttuvia sanotuksia ja todella laadukkaan kuuloisia biittejä. Tällä hetkellä vaan tuntuu, että Stö ei pysty tehdä huonoa projektia vaikka haluaisikin. Ehkä ainoana miinuksena onkin tämä nopea julkaisutahti, koska hänen musiikissaan on niin paljon sisäistettävää, niin musta tuntuu, että mä oon edelleenkin siellä kesän puolikas tiilialbumissa, enkä oo ihan vielä pystynyt edes tajumaan, että tuli uusi Evil Stö-albumi. Mutta ei mulla oikeastaan mitään sen enempää sanottavaa tästä oo. Taas kerran erittäin laadukas albumi. Siinä oli tämän kerran EP:t ja albumit. Pahoittelut, jos joku projekti jäi sieltä puuttumaan, mutta se on vaan yksinkertaisesti mahdoton tehtävä pitää kirjaa kaikesta musiikista, mitä Suomessa julkaistaan. Mutta ei kai siinä muuta, vielä muistutuksena, että ensi viikolla tulee videot vuoden parhaista EP:istä, kappaleista sekä albumeista. Kiitos, että katsoit videon loppuun. Tykkää, jos tykkää. Tilaa kanava, jos tällainen musiikkisisältö kiinnostaa. Se on ensi kertaan. Moi!